No niin, ja hyvää päivää kaikille. Se on Mr. Sulkolmen viisteltä tänään. Ja nyt tällä kertaa olisi unboxausta. Ja nyt ei ole kahdesta eri kuvakulmasta, niin kuin tuo GoPro Hero 3 Silver Edition juttu oli. Mutta nyt unboxaan kolme tuotetta samalla kertaa tähän tuotteeseen siis liittyen. Ja eli Spare Parts, Grab Pack, lisätarvikesarja. Tässä näyttää olevan samoja, niin kuin tuossa mukana tuli. Rechargeable battery, eli extra akku ei lopu virta kesken. Ja Max, eli micro SD, HSD card, X-series, class 10, 32 GB with adapter. Eikä aloita tästä ihan tästä muistikortista. Ja tätä mä ihmettelen. Videot. No. Tarkenna. Tarkenna. Videos. 84 tuntia. 32. Varmaan. No, se selviää sitten, että... Tai miten sä nuo saat tosta? Tää olikin mielenkiintoinen. No, tosta noin vaan saksilla jostain. Siis miten nää on kiinni tässä? Siis... Sissus sassus. Siis... Tähän pitää leikata tästä niinku... Itse adapteri on pois ja vielä... Siis tää on kyllä jännin... Jännin... Jännää miten tää on laitettu. Tämmöiseen ahtaaseen pakettiin. Ui vitsi, nyt se venyy tuo juttu tuolla. Tarkenna. Micro SD, HSD 10 maksella 32. Ja nyt tänne sisään vaan. Ja tämä vielä liitetään tänne. Joo, mä just tajusin, että eihän tätä adapteria tässä. Ei tätä koko adapteri tonne vaan ihan näin vaan. Se on siellä ja siellä se pysyy. Nyt kiinni näillä sitten tää. Noin, 32 GB on siellä. Sitten siivotaan roskia tästä, oi. Joo, nyt on sitä vähän siistetty. Tuo adapterin kanssa jätetään tonne tuo GoPro. Tai GoPron kanssa tonne noin. Vaikka akku. Rechargeable battery GoPro. Näyttää olevan samanlainen kuin tuo. Tai se samanlainen akku on varmaan kuin itse tämän mukana. Hetkonen. Ja siellä on samanlainen
Polyester E, niin ei, niin mikä onkaan. Lion. Pikkunen. Mahtuu tonne. Virtaa on ainakin nytten tähän. Ne on tossa. Se on unboxattu. Ja vielä tämä, mistä mä toivon on hyötyä. Spare parts scrap pack. Lisää osia paljonkin tähän. Yllättävän paljon näistä olevan tarvitaan. Aloitetaan ensimmäinen. Tasaiselle pinnalle. GoProlle kiinnitys. Sitten on tämmönen mutteri juttu, millä mä en ole vieläkään selvittänyt, koska tää kuvataan heti sen GoPron unboxauksen jälkeen. On kuvaamassa tätä. Jaa. Tääkin tuli samanlainen mukana GoProssa. En oikein tiedä tarkkaan mihin. Niin näitä voi. Tätä ei ta... No tämäkin taa ehkä, en tiedä. Tämmöisellä mutterilla hommalla kiinni. Tää oli se itse asiassa laatikko, jos katsoit unboxissa, siinä oli aika fail. Ja sitten kuperalle pinnalle tämmönen. Nyt mulla on kahdesti näitä samoja osia periaatteessa. Ehkä nyt pitäisi tehdä sitä rahaa ja ostaa sitten vaikka imukuppi kiinnitys tai päähän semmonen, ne on ehkä parempia. Ja tämmönen samanlainen valkoinen, mitä en tiedä mikä on, ja tääkin tuli sen kameran mukana. Eli mulla on nyt tuplasti nämä osat ja naru. Siis mikä tää on? Kertokaa, kommentoikaa joku. Mä en tiedä. No, tämmönen. Spare parts scrap pack, resell battery unboxattu ja sit se muistikortti ja sen mukana tuli adapteri. Tämmönen. Nyt on näitä tavaroita sitten. Vähäksi aikaa ainakin sitten katsoa ostaa lisää sitten jossain vaiheessa. Että muistakaa tykätä, jos piditte, kommentoikaa, jos oli asiaa ja tilatkaa niin, että tapahtumat ensimmäisenä. Ja nyt kokeilemaan GoProta ja saa, koittaa saa toimimaan. Siihen asti morjesta, moi, hei hei.